No niin, ja tervetuloa sitten tänne Kurikkaan. Käynnistellään täällä markkinoiden ensimmäistä päivää. Pikkuusen ainakin vielä on niin kuin vähemmän myyjiä, mutta kello nyt ei ole vasta kuin 8. Tänne on vasta niin kuin väki tullut ja pystyttää telttoja. Mutta mun mielestä tässä päässä oli vähän niin kuin tyhjempää. Tässä justiin tässä päässä, niin me ollaan tuolla toisessa reunassa. Melkein samalla paikalla, missä normaalisti perjantaisin ollaan. Mutta tämä kulma on tässä niin kuin vielä ainakin aika lailla tyhjä. Osaa tietysti arveluttaa tämä koronatilanne ja osaa joku muu sitten. Mutta kyllä täällä siellä on ainakin muikkuja myynnissä tuolla. Se on hyvä tietää. No muistaakseni on tuota pois paistettuja muikkuja, niin tuolta pitää hakea sitten. Viime vuonna haettiin sieltä ja oli juuttaan hyvää, kun ne on tuoreita muikkuja ja ne on pois paistettuja. Tässä on toinen myyjä, mutta se paistaa öljys ja siitä mä en tykkää. Mutta, mennään ja laitetaan tuota paikat kuntoon. Siinä on meidän vaunu ja pannaan teltta tuohon viereen ja näin poispäin. Hyvää perjantain alkua tai jatkuva joka puolella.